No niin, tänään on siisti päivä. Sellainen päivä, mitä olen odottanut pitkään. Mä olen menossa tekemään ja neuvottelemaan kustannussopimusta. Tarkoitus, että syksyllä tulee mun elämäni ensimmäinen kirja. Tästä on puhuttu jo monta kertaa, että nyt päästään ihan konkreettisesti sitten asiaan siihen, että ruvetaan ihan oikeasti katsoa aikataulua ja laittaa nimi paperiin ja saadaan asiaa ihan oikeasti eteenpäin. Mahtava fiilis siitä, että tämä vihdoin tapahtuu. Mä uskon, että asiat tapahtuu just silloin, kun sä oot valmis niihin, ja mä uskon, että mä just tänään valmis viemään tätä asiaa eteenpäin. Mielenkiintoinen neuvottelu tuossa ja juttua siitä lisää myöhemmin. Ja syksyllä tosiaan sitten tulee kirja ulos ja mä kerron myöhemmin lisää siitä. Tänään on vähän erilainen päivä. Saa mitä haluat kirjan parissa. Meillä on tapaaminen kustantajan kanssa ja mennään syödään lounasta muiden syksyn kirjailijoiden kanssa. Tosi kiva nähdä. Vettä sataa, mutta ei haittaa. Nyt ollaan menossa tekee haastattelua niin inspiroivan ja aina aurinkoisen tyypin kanssa, että vesisateet ei haittaa. Tosiaan Johannes Laine, Roots Helsingin omistaja, ihana vegekahvila, joka tekee Yes We Can -hengellä hyvää laadukas safkaa tuossa Helsingin Kalliossa. Ja hänen unelmansa on se, että hän jää kolmekymppisenä, tai hän on mahdollista olla kolmekymppisellä eläkkeellä. Ja kiva kuulla, mitä juttuja Johanneksella on menossa ja tästä myöskin ajatuksesta. Eli tätä tsekkailen nyt ja sillä mennään kohta. Yes, haastattelut, kirjaa jatkuu. Tällä viikolla on vielä monta haastattelua ja nyt tää haastattelu jännittää ihan niinku tässä parin minuutin sisään. Joseph McClendon kolmas on olla haastattelussa. Joseph on siis semmonen henkilö, kuka on tullut mulle todella paljon tämän matkan aikana. Joseph ei tosi vielä päässyt linjoille ja jää semmoista odotusaikaa. Kävin katsomassa, kun mä tänä aamuna pyysin apua viikkokirjeessä ihmisiltä, että ketkä haluaa olla jollakin tavalla mukana tässä mun omaa unelman toteuttamisessa. Kerroin ne viikkokirjeessä, että paras tapa auttaa omia unelmia toteuttamaan on se, että auttaa muita toteuttamaan heidän unelmia. Ja nyt sitten laitoin, että okei, mun unelma on tää missio tämän kirjan kanssa ja oikeesti tehdä jotain, millä on todella merkittävää vaikutusta koko suomalaiseen yhteiskuntaan. On sitten ihan järkyttävän siistiä lukea näitä viestejä ihmisiltä, että miten ne haluaa olla mukana tässä kiertueessa. On tarkoitus kiertää ympäri Suomea 25-30 kaupunkiin nyt alkuun ja katsotaan sitten myöhemmin lisää. Ja siinä matkan varrella mä haluan käydä eri kylissä, poiketa kouluille. Ehdottomasti vetää mun kotikylässä multialan luennon. Tosi fiilikseni tästä, miten ihmiset haluaa olla mukana ja ehdottomasti pyydä aina apua sun omien juttujen toteuttamiseen. Kerro, mitä sä haluat tehdä. Tärkeintä, että sä uskallat kertoa, mikä on se sun juttu. Kerro sitä, läpidä sitä itsellesi. Niin sitä kautta ne asiat lähtee eteenpäin. Kerro niin. Se alkaisi kirjoittaminen tältä päivältä riittämään. Aika paljon tässä on ideoita. Ja nyt alkaa pikkuhiljaa tuntua siltä, että tämä eteneekin. Tässä on monta tuskasta ja tökkivää hetkeä ollut, mutta siistiä tämä on. Kirjan kirjoittamisen välissä on kyllä hyvä tehdä jotain, mikä rentouttaa. Ja tämä on ehkä paras rentouttamistapa floating center. Eli kellontatankki. Iso penkku. Ja tämä siis tärkeänä muistutuksena myös sulle, että riippumatta siitä, mitä sä oot tekemässä, niin siellä tulee aina niitä tuskaisia ja vaikeita hetkiä. Älä välitä niistä, tai siis saat välittää, mutta siis jatka vaan eteenpäin. Niitä on meillä kaikilla muillakin. Hyvää juhannusta, ystävät. Meikäläisen juhannus on täällä koneen äärellä parvekkeella. Perhe lähti justiinsa juhannuksen viettoon, ja mä kirjoitan täällä Saa mitä haluat -kirjaa. Alkaa tää kirjan kirjoittaminen pikkuhiljaa sujumaan sieltä, että näillä sormilla 2000 sanaa tunnissa, mikä on mun mielestä aika hyvä vauhti. Mutta on siis muutaman kerran tuntunut vähän mahdottomalta tää kirjaprojekti sillä aikataululla, mikä itsellä on. Mut nyt usko lisääntyy koko ajan kaiken toteutumiseen ja tiedän, että on mahdollista. Ja samoin käy myöskin sulle.
Täytyy sanoa, että olisi tosi mukava ollut lähteä mökille viettää juhannusta. Mutta tämä on nyt tärkeämpi. Mä haluan saada tästä kirjasta mahdollisimman hyvään ja panostaa tähän. Voi olla, että jonkun kerran mietin tässä viikonlopun aikana, että miksi en aloittanut jo vähän aikaisemmin kirjoittaa? No mä tiedän sen vastaukseen, mä en ollut aikaisemmin valmis ja se pätee myös kaikkiin, mitä sä tavoittelet. Sä teet ne sit, kun sä oot valmis niihin. Jes, kirjoituspäivä alkaa olemaan paketissa. Poikkeuksena siitä, mitä mä yleensä teen, kun mä oon yksin kotona, niin mä valvon myöhään ja sitten yleensä nukunkin myöhään. Mä oon nyt muuttanut mun tavan, mä menen aikaisin nukkumaan ja herään aikaisin. Upeaa juhannuspäivä aamu. Täältä laitetaan isolle vesilasiin vettä koneeseen. Aamumeditaatiot jo takana ja aamu kylmät suihkut ja nytten kirjoittamaan. Matkalla Kilimanjaron huipulle oli yksi ratkaiseva tekijä. Se oli se, että minulla oli ihmisiä ympärilläni. Nyt on ihan finaalissa kyllä tästä päivästä. Aika pitkä päivä ollut. Nyt ei enää jaksa. Nyt on nukkuaika ja huomenna aikaisin ylös ja kirjaa kirjoittaa. Nyt ollaan Varsovassa. Hommasin täältä kämpään muutamiksi päiviksi. Mietin, että mä oon yhteensä täällä 3 päivää. Kirja pitäisi palauttaa maanantai-aamuna ja maanantaina on sitten meillä täällä mastermind-tapaaminen sen kansainvälisen ryhmän kanssa, missä on 8 semmoista ihmistä, jotka tekee aika lailla samaa juttua kuin mitä minä tai Uskalla innostua ollaan tehty Suomessa. Keittiö on ollut käytössä. Täältä löytyy pari makkariin. Tuohon tulee Roland myöhemmin. Täällä on Mekäsen makkari. Täältä näkyy myös ihanasti, miten kiva piha. Tuossa on kiva käydä vetää jumppaa välillä tuossa pihalla. Ja sitten vielä täällä on erikseen tuo kirjoitushuone, joka löytyy täältä. Aivan ihana. Ja tässä on kirjoitellut vähän. Täällä on kirjan otsikoita. Otsikoiden alla olevia suunnitelmia löytyy täältä. Tauko loppuu nytte ja nyt takaisin kirjoittaa. Unohtunut kahvivehkeet kotiin, niin nyt tähän rasva teetä ja löytyy täältä välinen siihenkin. Aha. Vähän erikoinen. Rasva on siis aivan huippu. Sitten siinä on painikin teetä. Ei siis mitään muuta kuin teetä. Ja voita. Ja nytte. Kello soi justiinsa. Mun pitää mennä jatkaa kirjoittamista. Puoli päivää tullut tehtyä töitä. Nyt olisi pieni tauko. Mitä sanotte siihen? Vai sanotteko mitään? Eikö? Tässä kirjaprojekti etenee. Nyt mennään viimeistä päivää. Tämä pitäisi huomenna palauttaa. Tänään tullut kirjoitettu, heräsin 4:30, kirjoittanut 12 sivua vielä tänään. Ja nyt pitää muokata tosi paljon tätä tekstiä. Se, mistä on just nyt tosi innoissani, niin yksi mun isoimmista opettajista on ollut Joseph McClendon 3. Tuossa juteltiin, haasteltiin hänen kirjaankin. Ja nyt mä sain häneltä niin kuin suosituksen tästä kirjasta. Ihan tosi niin kuin kiitollinen siitä. Ihan huikea juttu. Mut tää homma jatkuu tästä. Ei enää paljon aikaa, mutta on vielä paljon tekemistä. Hetkittäin ollut viimeisen vuorokaudenkin aikana silleen, että ei vitsi, että mitenkään tämän saa pakettiin tässä aikataulussa. Mutta se on normaalia meikäisen kohdalla, kun tehdään asioita. Silloin kun sustakin tuntuu siltä, että ei, ehtiikö tässä, niin anna mennä vaan. Ja mietin vähemmän, että onnistutko ja tee enemmän. Ja sille miettimisellä asiat ei mene eteenpäin, vaikka ne silloinkin kehittyy. Kova homma. Tarkastelen tästä tekstiä ja kello on nyt kohta 11. Mä ajattelin, että 11 lähden nukkumaan. Tämä ei varsinaisesti ole ihan valmis. Mulla on tästä 2/3 vielä tekemättä. Siis tarkastelen, että aika pitkä päivä takana. Mä ajattelin, että mä lähden välissä nukkumaan. Terveisiä Puolasta. Täällä kirja on viimeistelty, mutta tämä päivä on mennyt
yhteisessä Mastermind-palaverissa. Nyt vedetään Green Smoothie ja täällä mun hyvät ystävät Liettuosta ja Eestistä. Hyvää huomenta tai päivää Varsovan lentokentältä. Täällä vielä viimeistelen tässä viimeisiä juttuja kirjaan ja tällä viikolla se lähtee sitten seuraavaan vaiheeseen eteenpäin. Oli huippureissu täällä. Hyvää iltaa, mukava olla takaisin kotona. Tämä päivä meni johtoryhmän kokouksessa ja nyt vielä pientä viimeistelyä kirjassa. Perjantaina se olisi tarkoitus palauttaa. Siitä on tosi hyvä fiilis ja vielä hyviä juttuja tehtävänä. Ihan mahtavaa. Mä tuun muistaa aina tämän kesän 2018 ihan sikalämmintä. Mä saan tässä helteessä kirjoitella ja valmistella mun kirjaa. Nyt ollaan siis siinä vaiheessa, että kirja tullut takaisin kustantajalta ensimmäisestä katsonnasta. Katsottiin yhdessä, vietettiin Raisan kanssa upeat 3,5 tuntia ja käytiin läpi, että mitä kaikkea tarvii muuttaa. Mä tulin tänne Keski-Suomeen. Meidän mummo ja papa mökille viettää aikaa perheen kanssa täällä nautittu olosta ja sitten samaan aikaan myöskin tehty mahdollisimman paljon kirjaa. Täällä on meikäläisen paikka tässä. Nyt mennään valittaa kuuhan vuori. On tää kirjan kirjoittaminen kyllä niinku KFO-homma. Aloitin tossa 6 jälkeen aamuna, kello on nyt 8:30 ja huomenna on dedis taas ja ei tää tekemällä kyllä tullut loppuun. Mä oon huomannut, että on tärkeä juttu, kun on kirjoittanut tää kirjaa tai tekee kovasti muutenkin töitä, että pitää rytmittää silleen, että on tietty aika työtä ja sitten on aina pieni lepotauko. Ja 4 tuntia sitten mä tein mokaa, mä jätin tauot välistä. Nyt on pakko pitää tauko. Katsotaan nyt sitten, kostautuuko tää mun 4 tunnin putki tässä, kun en oo pitänyt taukoja tuossa välissä ollenkaan. Mut nyt mä menen hakemaan ruokaa, tekis mieli hakea pizzaa, mutta kyllä mä nyt kävelen tonne kauppaan ja haen jotain, mistä oikeesti energia nousee. Yhdyn edellisiin postauksiin, että täällä painetaan, kirja tässä pikkuhiljaa koko ajan valmistuu ja nyt välissä vähän tässä mun voimabiisiä, minkä mä oon löytänyt. Itse asiassa tän saa mitä haluat kirja matkan aikana. Tällä rokitetaan ja jatketaan. Ja nyt mä lähden tekemään jotain niin siistiä. Mulle tulee 8 henkeä, todennäköisesti 8 henkeä tonne Roots Helsinkiin. Ja siellä pidetään kova palaveri siitä, että miten saadaan edistettyä, saa mitä haluat kirjaa. Mikä on mun suuri juttu just nyt tällä hetkellä. Kirja on nyt siinä vaiheessa, että mä odottelen sitä vielä kustantajalta takaisin. Ja sit se tsekkaan, että se on ok. Ja ehkä muuta sieltä vielä jotain, sitten se lähtee vielä takaisin kustantajalle ja sitten se lähtee taittoon. Mut joo, aika jännässä vaiheessa mennään. Mä saan mitä haluat kirjassa, mä puhun siitä, että mahdollisimman isot tavoitteet ja semmoset, että älä pelkää asettaa isoja tavoitteita. Mä rupesin miettimään, että saa mitä haluat kirjaa, ja mä kysyn kustantajalta, että mikä olisi paljon kirjoja, kun mietittiin se, että mikä olisi se targetti. Hän sanoi, että 100 000 olisi tosi paljon. Ja mä tein sit itellen tavoitteen. Mutta sitten mä rupesin miettimään sitä, kun mä mietin tätä palaveria, että ei se. Niin kun en mä ennenkään ottanut tavoitteita joltakin toiselta ihmiseltä, vaan mä oon oikeasti miettinyt, että mikä on se tavoite, mitä mä ihan itse haluan. Ja nythän mä olin ottanut sen kustantajalta. Niin nyt on porukka on kutsuttu paikalle, että miten myydään tai saadaan 100 000 kirjaa lukijoille tai 100 000 lukijalle. Ja mä tuun aloittaa sillä, että se on väärä tavoite, että on muuttanut sitä. Ja mä kerron, että se on 150 000. Ainakin tällä hetkellä. Just nyt, tässä hetkessä se on 150 000. Voi olla, että siinä vaiheessa, kun se palaveri alkaa tuossa muutaman tunnin päästä, niin sit se on vielä jotain muuta. Ja se on mulle semmoinen innostava, jännittävä. Se on semmoinen tavoite, millä on merkitystä. Ja tänään me suunnitellaan, miten siihen päästään. Sen sijaan, että me oltaisiin noihin ihan mahdoton juttu. Sen sijaan me mennään suunnittelemaan, että miten se konkreettisesti toteutetaan. Ja tähän kaikkeen käytetään sitä, mitä mä opetan saa mitä haluat kirjassa.
näillä mennään. Me lähdettäis nyt metsään tai saarelle, eiks vaan? Saarelle. Saarelle. Onko kivaa? Jee, tää on tosi kivaa. Saa mitä haluat, kirja etenee. Nyt kustantajan kanssa palaveri. Mennään juttelemaan markkinointia ja kirjan viimeistelyä ja kaikkea sellaista. Mut hyvältä näyttää. Jee, se oli aivan huippu se palis siellä kustantajalla. Ja sain myös tietää, milloin kirja tulee ulos. Ja nyt mä sain kirjan takaisin. Ja nyt sitä väännetään sitten seuraavaan vaiheeseen. Mut nyt lähdetään välissä juhliin. Koneen jökki, että tässä on tähän kirjapaketti. Eli nyt mennään viimeisiä hetkiä. Se on taas uudestaan mulle. Ja heti kun tää toimii, niin homma jatkuu. Hei, hyvää keskiviikkopäivää. Täytyy sanoa, että tänään oli todella paljon käynnistysvaikeuksia tähän päivään. Tulin tässä vähän myöhemmin töihinkin ja tuntui, että ei millään oikein saanut koneetta käyntiin. Mistä mä tein kaksi asiaa. Ja ne kaksi asiaa on yksi, mä tein 15 minuutin meditaation. Sain sillä aika paljon puhistettua ajatuksia ja mulla oli aika tunteellinen aamu, niin sain niin kuin sen rauhallisemman olo. Toinen juttu, mä laitoin elokuvan musiikit korviin. Ja saa mitä haluat kirjan siis minussa taittoa ensi viikolla. Ja sillä tässä väännän sitä. Ja täytyy sanoa, että täällä ei ole näitä korjauksia ja niinku semmoisia ehdotuksia tai jotain. En ole koskaan koulussakaan nähnyt näin paljon vielä muokattavaa missä jutussa. Mutta se mistä on lämmin ja kiitollinen olo, niin on tää kustannustoimittaja Emma. Vitsi se tekee. Tää on niinku ihan huikeeta, että mä oon kirjoittanut jotain ja sit se kertoo, että miten sitä kannattaa muokata ja se on poistunut tätä ylimääräistä. Ja eli siis toisin kuin koulussa on oppinut se punakynä on niinku huono juttu, niin tässä mä, niinku, mä huomasin, että ekaksi oli semmoinen niinku punakynä koulureaktio jäänyt koulusta, mutta sen jälkeen huomasin, että tää on nyt siistiä. Taas tehdään töitä parveketoimistossa ja saa mitä haluat kirja viimeisiä editointeja. Kovaa hommaa, mutta nyt loppusuora äämöttää, ei enää paljon ja sitten tää on paketissa. Ja nyt jo sit iso, lämmin, superlämmin kiitos kaikille niille, jotka on jo ennakkotilannut ton saa mitä haluat kirjan yli 100 ihmistä tänään. Kiitos jokaiselle teille. Kiitos, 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 kiitos. Tämä on aika kova homma. Nyt alkaa olemaan kirja loppusuoralla. Nämä kaikki nämä kirjoituskierrokset, niin nämä on ollut todella virkistävä kokemus. Virkistävä ja monelta osin puuduttava. Sellainen joutunut kohtaamaan itseänsä monella tapaa. Erittäin opettavainen, mielenkiintoinen, inspiroivakin kokemus. Joka kerta on niin kuin aikataulut paukkunut aika kovaa. Viime yönä mä tein 5 asti töitä. Tänä aamuna tuli kirja ennakkomyyntiin aamulla. Nyt on joka 200 kirjaa myyty. Ja on tosi innossani tulevista viikoista, kun lähdetään nyt oikein kunnolla viemään tätä eteenpäin sitten. Mut vielä on yksi osa katsomatta. Tuossa on yksi kappale uskomuksista, mikä on semmonen. Mä jätin sen tässä viimeiseksi vielä editoitavaksi. Nyt alkaa olla semmonen, että kohta mä voin ottaa syvää henkeä. Mä otin jo äsken, mutta kohta mä voin ottaa syvää henkeä ihan oikeesti. Että nyt se on paketissa. Jännittävää. Kiitos, että matkas mukaan. Pieni muistutus sun työpäivää. Muista pitää taukoja. Se on yksi juttu, mitä mä opin, kun mä kirjoitin Saa mitä haluat -kirjaa. Mä tajusin alkaa pitää taukoja. Ei voi vaan sykkiä koko ajan eteenpäin. Jee, hyvää perjantaita. Terveisiä tältä Koppelomäen kirjailijapöydältä. Tai kirjailija Koppelomäen. Täällä on kirja edelleen vaan koko ajan vielä niin kuin siinä työstössä, kun näyttää sulle jotain, mikä sai justiinsa ihan ekaa kertaa, jota taittoversio tästä kirjasta. Ei tältä se tulee näyttämään jollakin tavalla. Tää oli aika siistiä saada tää ihan mahtavaa. Ja nyt samalla mä näin näytän pari muutakin juttua. Tää on mun goal map, mun tavoitekartta, joka tulee myöskin tuohon kirjaan. Mä pidän jossakin vaiheessa jonkun
live, missä mä kerron siitä tarkemmin. Sitten toinen juttu. Tää on niin siisti. Hei, onkohan sanonut monta kertaa, että nyt viimeistä kierrosta vihan kirjan kanssa. Nyt ihan oikeesti. Nyt tarkastetaan taittoversioita ja sitten se tulee vielä kerran tsekattavaksi. Sitten saa painoa. Yes. Nyt on tässä tosi kova vääntö menossa. Tarkoitus, että seuraavan 4 tunnin aikana tää siirtyis mulle takas Emmalle, joka on mun kustannustoimittaja. Ja sit se alkaa olla pikkuhiljaa taputeltu mun osalta siinä. Ehkä vielä tarkastukset sen jälkeen. Ja kuten yhtenä tärkeänä asiana kirjassakin opetan, niin tässä niinku tänäänkin näiden 4 tunnin aikana ja aikaisemman 4 tunnin aikana on ottanut sellaisen hetken, että fiilistelen ja nautin tästä matkasta ja silleen, että niistä pienistä jutuista, että jes, sain tonkin kohdan katsottua ja nyt eteenpäin. Ja jos mietit, hei, että minkälainen tuo kirja on, niin Eefsku on täällä lukenut se ennakkoa, Rantasen Henri sitten videokin, Karilahden Anne valmentamosta, Gustafsberg Harri,